päivää ja sitten mennäänkin vuoden ensimmäisen videon pariin tässä näin. Joo, ja pahoittelen tässä heti kärkeen sitä, että joudun tekemään tämänkin videon taas näistä samoista kuvioista ja ympyröistä, mitä tässä nyt näette. On pimeetä ja ei näy kunnolla ja sitten ei välttämättä kuulukaan kunnolla ja näin poispäin, mutta en voi sille mitään, koska täällä on niin hämärät olot ja toisekseen niin mun kamerajalustani on lähtenyt kävelemään, niin mä en tiedä missä se mahtaa tällä hetkellä sijaita, niin mä en oikein saa tätä sitten asetettua muuta kuin tähän kohtaan. Tässä on hyvä kohta pitää kameraa paikoillaan niin, että itsekin tuossa kuvassa jollakin tavalla näkyy. Kyllä, kyllä. Silloin siinä viime videossa tuli paasattua semmoinen puolisen tuntia ja sitten sitä jokut ihmettelikin tuossa, että miten sä pystyt niin kuin puhun puoli tuntia ilman papereita ja ilman mitään suunnitelmaa ja näin poispäin. No, se johtuu varmaankin siitä, että kyllähän jonkinnäköistä paskaa pystyy jauhaa semmoisen puoli tuntia ihan kevyesti. Ja mä oon ollut aina sitä mieltä, että ihmisen pitäisi pystyä puhua aiheesta kuin aiheesta tai ilman aihetta. Vaikka sille annettaisiin lyijykynän pätkä käteen, niin et pidäpä tosta niinku 5 minuutin esitelmä. Et se pystyisi siitä jotakin sanomaan. Niin tämmöstä mä olettaisin, mutta tietysti eihän se käytännössä ole mahdollista. Eihän kaikki pysty puhumaan ilman mitään valmista käsikirjoitusta. Mutta kuten mun päätäni hoitava henkilökin sanoi tuossa viime vuonna, että mä pystyn aika pitkälti kommunikoimaan kuin jotenkin joku tämmöinen puhetyöläinen, vaikka en nyt välttämättä niin selvä sanainen olekaan, että voi olla vähän vaikea saada välttämättä selvää, mitä mä sanon, niin kyllä mä oikeasti pystyn. Ja ei siinä mitään sitten. Vuosi alkoi tosiaan ja viime viikon maanantaina alkoi meidän koulutus. Kuten mä siinä viime videoissa mainitsinkin, että olen päässyt sinne kouluun, niin se alkoi viime maanantaina. Kun taas sitten kaikki muut koulut suurin piirtein alkoi vasta nyt eilen. Eli me ollaan oltu jo siellä toista viikkoa. Oi, se on tosi paljon juu. Mutta viime viikollakin, niin siitä 5 päivästä, niin 2:na ei ollut ollenkaan. Ja tällä viikollakaan, niin 2 päivänä ei ole ollenkaan. Että ei se nyt tässä alkuvaiheessa ainakaan vielä kauhean tämmöinen niin kuin kovin stressaava ja paikallaan tämmöistä pakkopaikallaoloa, niin ei ole. Tosin mulla on tää päivä vapaata vaan sen takia, koska mä sain vapautuksen tietotekniikasta. Ja nyt taas jotkut siellä pääsee sanoa, että vitut sä mitään tietotekniikasta ymmärrä, kun sä et ymmärrä tietotekniikasta, elektroniikasta tai mistään muustakaan tämmöisistä asioista yhtään mitään. Joo, no pakko myöntää, että en mä kyllä ymmärräkään, mutta kun tämmönen koulun tietotekniikka, niin sehän on vaan sitä, että sä osaat käyttää sähköpostia, käyttää näitä sosiaalisen median palveluita, osata käyttää tuota Office-pakettia, eli kirjoittaa vaikka Wordille jotakin, tallentaa sen jonnekin paikkaan tikku, tai paikkaan pilvi, tai paikkaan kone, tai jotain muuta tällaista, ottaa sen siitä ja lähettää sen sähköpostilla jonnekin. Sitten sä osaat PowerPointia käyttää jollakin tavalla. Sitten Excelistä mä en tiedä, onko se nyt kauhean tämmönen välttämätön, mutta kumminkin, niin ja mitäs muuta mä nyt sanoisin? Jotain pientä kuvan käsittelyä ehkä mahdollisesti. Ja ylipäätään tietojen etsimistä vaikka internetissä tai tämmöstä, ja niiden hyödyntämistä, niin ei siinä nyt hirveitä koulutuksia vaadita, että sen verran pystyy kuitenkin tekemään, niin mun entinen tietotekniikan suoritukseni edellisistä koulutuksista riittää kyllä tähän. Niin, ja sanoi se sitten se opettaja, että jos tulee jotakin kysyttävää, niin voit tulla sitten kysymään jälkikäteen, jos,
jos et pääse eteenpäin jossakin asiassa, niin ei se sitten ihan niin kuin poissuljettua, ettei apua saisi aina. Kyllä, niin mä sain sitten tämän päivän vapaaksi ja eilisen puolen päivän vapaaksi ja sitten on, ensi viikollakin on vapaata jonain päivänä sen takia. Sitten mä sain vapaaksi myöskin luovan ilmaisun tunnit, koska mä olen suorittanut luovaa ilmaisua niin paljon tuossa artesaanitutkinnossa, että mun ei enää tarvitse sitä suorittaa ikinä missään, milloinkaan. Mä voisin melkein vaikka lainata jollakin kaverillekin siitä pikku siivun, mutta sehän nyt ei ole mahdollista. Sitten tämmönen, kun tulee tämmönen valinnaisjuttu, niin se tulee noista artesaanijutuista, se, että pääsee eroon. Elikkä jää tämmöiset pakolliset, mitkä on pakko suorittaa. Niin kuin esimerkiksi kasvun tukeminen ja ohjaus, hoito ja huolenpito, kuntoutus, mikähän se nyt oli nimeltään, mutta joku tukeminen ja ohjaus kuntoutuksessa, niin semmoinen on pakollinen. Ja sitten se varsinainen erikoistumisala on pakollinen, mitä mä nyt vieläkään en sitten tiedä, kun mä olisin halunnut ne vammaiset ja silleen, mutta kun tuolla ei nyt sitten lasten vammaispuolta, vaan siellä alkaa sairaanhoito ja huolenpito ja se ei taas kiinnosta meikäläistä pätkääkään. Mutta en tiedä, katsotaan nyt sitten. Sinne meidän luokkaan ilmestyi 26 oppilasta. Meillä on aika iso luokka ja koska mulla on vähän tämmönen niin kuin kasvosokeus, eli mulla on hirveän vaikea oppia ihmisiä muistaa kasvojen perusteella, niin tulee olemaan varmaan tosi mielenkiintoista se, että koska oppii niiden kaikkien ihmisten nimet ja naamat yhdistää toisiinsa, mutta ehkä se sitten jonain kauniina päivänä tapahtuu. Kyllä me ollaan harjoiteltu. Kaiken näköisiä harjoitteita on tehty sen takia, että opittaisiin tunteen, mutta ei mennyt vielä kauheasti. Sitten mä olin ajatellut, että mä en ikinä tätä WhatsAppia ota käyttöön, mutta kun ne halusi sen ryhmän, että siellä pystyy keskustelemaan ja lähettelemään viestejä, että mitä tapahtuu, mistä tapahtuu, mitä nyt tehdään ja niin poispäin, niin oli sitten pakko ottaa sekin käyttöön ja nyt on tullut sitten kirjoiteltua, mutta se vie aika paljon aikaa kanssa. Kuten vie kaikki muutkin sosiaalisen median systeemit aika paljon aikaa, että kun ehtisi edes joskus ton sähköpostin tyhjentää ja vastaan näihin kaikkiin kommenteihin, koska mä haluaisin vastata ihmisille, mutta kun mä olen niin saamaton ja mulla on vähän kiire, niin mä en oo kerennyt. Et sori nyt vaan kovasti, kun en oo välttämättä aina ollut ajan hermolla ja vastannut, kun en oo kerennyt ihan oikeesti. Niin. Sitten tuosta koulutuksesta vielä se, että siinä on tosiaan sitä läsnäolopakkoa jonkun verran, mikä pitää sitten ihan oikeasti olla siellä. Ja tämmöisiä tenttejä tulee, niitä tulee aika paljon. Sitten on itsenäistä työskentelyä kotona, niin sitten on aika paljon. Sitten on niin kuin yksi neljäsosa suurin piirtein tästä hommasta. Ja sitten se kaksi neljäsosaa on työharjoittelua. Eli meillä on nytkin niin kuin viikolla 10-15, niin meillä on työharjoittelua, työssä oppimista ja sitten me annetaan siitä näyttö siitä, että ollaan opittu kyseinen ala ja meillä on ensimmäisenä vuorossa tämä kasvun tukeminen ja ohjaus, eli päiväkoti. Meidän pitää mennä jonnekin päiväkotiin ja siellä sitten ensin opetellaan 4 viikkoa, mitä tehdään, ja sitten 5. viikolla niin annetaan siitä näyttö, että ollaan oikeasti opittu tekemään se homma. Sitten kevät jatkuu sen jälkeen sillä tällä hoidolla ja huolenpidolla. Ja sitten sen työharjoittelu on ensi syksynä, joka on sitten joku vanhainkoti. Ja se on kanssa se 5 viikkoa, ja sitten sen jälkeen alkaa sitten se kuntoutusjuttu, ja siitä sen työharjoittelu, eli se on niin kuin ensi joulukuuhun mennessä, joulukuussa loppu. Ja sitten se toinen vuosi on kokonaan sitä omaa erikoistumisalaa, mikä se nyt sitten ikinä tulee olemaankaan. Eli tässä pääpiirteittäin tämä koulutus ja mä oon tosiaan hakenut työkkärin kautta, että mä saisin opiskella sillä työmarkkinatuella, mutta en ole vielä saanut sitä päätöstä. Katsotaan nyt sitten, mitä siinä tuleman pitää, mutta kulukorvausta ei tosiaan tule, että ei tule sitä
9 € ylimääräistä päivässä, niin kuin on viime vuonna tullut vielä, koska toi hallitushan nyt päätti, että ei se tarvita, kun olette liian aktiivisia etsimään itsellenne koulutuspaikka, niin ette tarvitse mitään kulukorvauksiakaan. Että se saa sitten semmoiset ihmiset sitä enää, jotka menee tämmöisille Kelan pakottamille kursseille, vaikka kuntouttavaa ja niin poispäin. Joo, eli tämmöinen vuoden alku tässä on nyt sitten ollut. No, se aikatauluttaa mukavasti. Täytyy olla aika sitten niin kuin lippusia ja lappusia, että muistaa tehdä kaiken ja sitten olla oikeassa paikassa oikeaan aikaan, kun nuo päivät ei ole silleen, että mennään 8 ja ollaan 4 tai mennään 8 ja ollaan 12, kun voidaan mennä vartti yli 8 ja päästä vaikka 20:11 tai mennä 20:10 ja päästä jo 20:12 tai ihan mitä tahansa. Se on ihan niin kuin kiinni paljon siitä, että mikä päivä on menossa. Ja joo, sitten tosiaan tämä, että jos en maininnut vielä viimeksi, niin tämä ei ole mulle mikään semmoinen, että mä olen aina halunnut hoitaa jotakuta. Eli tämä ei ole mikään kutsumusjuttu, vaan tämä on puhtaasti sitä, että on pakko hakea jotakin semmoista alaa, mistä löytyy niitä töitä. Koska mulla on nämä edelliset ammatit ollut semmosia just mitä tämä mökkihöpörä tuossa yhdessä videossa sanoikin, että mitä ei kannata ikinä niin kuin käydä, eikä pitäisi ikinä kouluttaa. Eli kun mä kävin ihan ensimmäisenä hotelli- ja ravintola-alan ja suurtalousalan perustutkinnon, joo, sitä mä en ole tehnyt yhtään päivääkään. Ja no sillä alalla varmasti olisi ollut töitä kyllä, jos olisi vaan jatkanut sitten siitä kokiksi taikka hotellivirkailijaksi taikka tämmöiseksi, mutta se sitten ei toiminut, koska se osoittautui aika tämmöiseksi, niin kuin, miten se nyt sanoisi, aika kiireiseksi alaksi, että siinä pitää olla nopea ja siinä on paineensietokyky pitää olla hyvä. Joten mä sitten päätin opiskella laborantiksi ja mä opiskelin 2 eri paikassa. Ensiksi Valkeakoskissa oli 2 vuotta. Ja sitten kun siellä ei järjestetty 3. vuotta, niin mä opiskelin 3. vuoden tuolla Hämeenlinnassa. Ja olen työskennellyt 4 vuotta suurin piirtein niin tuolla Helsingissä, eli se on nykyisin Evira, semmoisessa putiikissa työskennellyt sitten laboranttina. Ja koska mä jouduin sitten asua siellä kaikki viikot, niin se ei oikein pitemmän päälle onnistunut. Joten mä sanoin itseni irti ja lähdin kouluttautumaan uudestaan. Niin mä kouluttauduin sitten tuossa itse asiassa 2 erässä, niin 2 eri jaksoon meni sekin, niin tekstiiliartesaaniksi. Ja valmistuin 2012 tekstiiliartesaaniksi ja siitä alasta ei sit sen enempää muuta, että kun sillä alalla ei niitä töitä ole, jos et sä rupee yksityiseksi yrittäjäksi. Ja sit siinä tästä täytyy olla äärettömän hyvä. Ja kun mulla oli vähän tuossa 2012 sekava vaihe menossa itsellä, että mä en oikein tiennyt, että kuka mä oon ja mitä mä teen ja missä mä olen ja näin poispäin, niin se sitten kaatui siihen, että mä en käyttänyt niitä kaikkia, anteeksi, jostakin syystä menee taas ääni. En käyttänyt sitten niitä kaikkia juttuja, mitä mulla olisi ehkä ollut täällä, niin hyväkseni. Ja sitten vietettiin tämmöisiä Gulliverin harharetkiä tuossa muutama vuosi. Ja ei perustettu sitä yritystä. Sitten mä opiskelin 2013-2014 niin sisustusta, joka sekä nyt ei kauheasti lyö leiville. Eli nämä on kaikki periaatteessa ollut semmoisia ammatteja, että niistä on niin kuin takeita siitä, että pääset ikinä yhtään minnekään töihin. Että niin kudontapuolelle ei ole tänä aikana haettu kuin muistaakseni 1 paikkaan, ja sekin olisi ollut Kuopiossa. Ja sitten laborantteja, niin niitä aina silloin tällöin saatetaan johonkin päin hakea. Esimerkiksi tässä Hämeenlinnassa, niin Vitabalanssille aina silloin tällöin joku voi olla, ja sitten on
herkkumaahan mä olettaisin, että se oli silloin viime vuonna, mutta koska mulla on kanssa siitä koulutuksesta niin paljon aikaa, niin se on mennyt tavallaan vanhaksi se tutkinto. Niin ei paljon auta se hakeminen, koska ei sinne pääse missään nimessä. Olen yrittänyt hakea, mutta en ole päässyt. Ai niin, ja sitten muuten tuonne Riihimäen ekokemille, niin sinne aina kesätöihin pääsee kyllä joku onnekas. Mutta nekin voi olla silleen, että ne on sovittu jo etukäteen, että kuka sinne oikeasti pääsee. Ja sitten niiden on vaan pakko hakea niitä. Niin kuin oli valtiollakin silloin muinoin siellä tosiaan Sievirassa, että oltiin eka määräaikaisena siellä ja sitten oli pakko hakea sitä omaa paikkaa, kun se pistettiin taas auki, niin vaikka se oltiin jo sovittu, että tota no, niin kuka siihen pääsee, niin se oli pakko tehdä paperille se hakemus kuitenkin. Mutta sitten mä olin lopulta kuitenkin vakituisena siellä, että mä olisin varmaan siellä vieläkin, jos tota ei olisi ollut sitä pakkoa, että piti muuttaa tänne niin kuin, ettei voi olla viikkoja pois täältä. Että tämmösiä, että ja tota oikeesti niin täällä Hämeenlinnassa niin noita laborantteja niin ei kouluteta enää, että ne onneksi tajus lopettaa sen tossa pari vuotta sitten, koska se on aivan hyödytön, kun ei tota kaikki ne työthän on mennyt silleen, että missä nyt laboratoriosysteemeitä onkin, niin siellä on koneet, jotka hoitaa, että käsitöillä ei ole niin merkitystä enää. Et oikeastaan ne, ketkä siellä on töissä, ne vahtii niitä laitteita ja laittaa niitä näytteitä niihin ja tälläin. Että ei tarvita niin paljon väkeä niin kuin ennen vanhaa oli. Eikä niitä laboratorioita edes ole niin paljon olemassakaan. Ja tällä laboratoriolla ei ole siis mitään tekemistä sen kanssa, että missä olisi näitä ihmisten näytteitä, koska me emme voi laboranttina mennä töihin mihinkään FimLabiin tai sairaalaan tai mihinkään tämmöiseen, koska meillä ei ole pisto-oikeutta. Me ei voida ottaa ihmisistä näytteitä. Tosin sekin asia toisaalta korjaantuu nyt, koska nyt kun tulee tämä toivottavasti tämä lähihoitajajuttu suoritettu, niin mehän saadaan pisto-oikeus. Ja koska tai ne täytyy ilmeisesti jotenkin Valvira myöntää nämä tämmöiset oikeudet lääkehoitoihin ja näytteiden ottoon ja rokotusten ja tämmöisistä injektioiden antamiseen, niin me saadaan sitten ne oikeudet kyllä tuossa tulevaisuudessa. Niin laboranteille tosiaan ei ole mitään töitä ja tekstiiliartesaaneille ei ole mitään töitä. Eli ne oli ihan turhia aloja. Mutta tekstiiliartesaaneja koulutetaan edelleenkin tuossa Hämeenlinnassa Wetterhoffilla. Eli toisaalta siis tavallaan se on Wetterhoff-koulutusta, legendaarinen Wetterhoff, mutta se tapahtuu siellä kanssa siellä koulutuskeskus Tavastiassa, mistä mäkin olen siis valmistunut. Ja en tiedä, koska se sitten lopetetaan se, koska kyllähän ne nyt itsekin sen tietää siinä kohtaa, kun ne niitä kouluttaa, että se on aivan turhaa. Sieltä tulee myös näitä tämmöisiä vaatetuksen puolen artesaaneja ja sitten sieltä tulee modisteja, ja, eli hatuntekijöitä. Ja sitten siellä alkoi uutena tämmöinen suutarikoulutus, mutta ei nyt suutareitakaan ihan mielipuolisesti tarvita. Sama on myöskin verhoilijapuoli, että ei niitäkään tarvita ihan älyttömästi. Eli tota, niin kyllä tämä muuttuu tämä tämmöinen koulutusalajuttu, että minne tarvitaan väkeä, minne ei tarvita väkeä. Ja kuitenkin toisaalta ne edellyttää koko ajan, että tarvii olla koulutus, että et sä voi mennä tosta vaan jonnekin ihan mihin tahansa. Et kyllähän tuolla on noita paikkoja työkkärissä auki, kun aina puhutaan siitä, että mene töihin. Niin tota, se on näin, että sä et voi vaan mennä töihin. Sitten sanotaan, että jos ei kelpaa mikään ala, että mene töihin ihan mihin tahansa alalle. Mutta kun se on vähän niin, että kun nykyisin kun näitä siivoojapaikkojakin on, eikä siistiöitä, niin ne olettaa, että sulla on joku laitoshuoltajatutkinto tai puhdistuspalveluiden joku tämmöinen tutkinto olemassa. Sitten sä et voi hakea kaupunginjohtajaksi, jos ei sulla mitään niin kuin merittejä kaupunginjohtajaksi tai opettajaksi, että sä pääsee opettajaksikaan kauheasti ilman tutkintoa. Koulunkäyntiavustajilla oikeastaan pitää olla nykyisin tutkinto. Lähihoitajaksi sä et välttämättä hirveästi pääse ilman tutkintoa. Sä voit päästä niin kuin sijaisuuksiin kyllä, mutta vakituiseen paikkaan sä et ikinä pääse ilman lähihoitajatutkintoa.
parturikampaajaksi on turha ruveta ilmaista, että sä oot opiskellut parturikampaajaksi, koska ei kauhean monikaan välttämättä tosta vaan osaa niin kuin klips leikata hiuksia tai värjätä tai mitään ilman mitään koulutusta siihen asiaan. Sitten en tiedä kuinka moni paikka ottaa jotakin auton asentajia ilman sitä, että ihmisellä on mitään hajuakaan siitä, mitä sille autolle tehdään. Tai kuljetuspuolella niin täytyy olla kaikki ajokortit ja luvat, että saat kuljettaa ylipäätään ketään yhtään mihinkään. Eli toisin sanottuna jäljelle jää, niin mikä jää jäljelle? No sitten sinne jää jäljelle tämä kaikki myyntipuoli. Eli puhelinmyyntityö. Ja arvatkaas, kannattaako puhelinmyyntityö niin kuin yhtään pätkääkään. Voitte melkein vaikka niin kuin lyödä, siis, et, tai no, mitään lyödä vetoon, mutta siis se vaan on niin, että se ei kannata. Sä et ikinä saa myytyä mitään niin paljon, että se kannattaisi. Eli siinä on se mene töihin juttu. Täytyy olla koulutus mennäkseen töihin. Ja sitten jos sä kouluttaudut, niin kuin mäkin olen kouluttautunut vaikka mitä, niin niille aloille vaan ei ole niitä työpaikkoja olemassakaan. Niin kuin suurin piirtein yhtään missään päin Suomea. Eikä voi olettaa, että jos nyt sattuisi olemaan laborantin paikka Rovaniemellä, että tästä lähdettäisiin muuttaa jonnekin Rovaniemelle sen takia toiselle puolen Suomeen. Ei, se ei ole niin kuin se vaihtoehto ollenkaan. Joo, niin on tämmöisiä tosiaan juttuja, miksi kaikki ihmiset ei pääse töihin. Mä juttelin tässä nimittäin työkkärissä, kun mä kävin silloin. Niin työkkäri täytyy sanoa, että asia on niin, että kun tämä kaikki työmarkkinasuhteet on muuttunut just siihen, että kaikki paikat haetaan näiden vuokrafirmojen kautta, koska nuo työnantajat ei enää ota ihmisiä suoraan töihin sen takia, kun ne säästää sillä sen, että niiden tarvii maksaa näitä irtisanomisajan palkkoja, jos niillä loppuukin työt yhtäkkiä, kun ne ottaa sen sieltä vuokrafirman kautta, niin niillä ei ole mitään työsopimusta sillä työnantajalla siihen työntekijään nähden. Se voi sanoa, että huomenna sun ei tarvitse tulla ja sitten se on siinä. Kun taas jos ne ottaisi sen niin kuin oikein palkkalistoilleen, niin silloinhan ne olisi vastuussa siitä. Niin se on semmoisenkin takia muuttunut tämä systeemi sillä, että niitä vakipaikkoja ei välttämättä niin vaan saa. Ja sitten se, että alat on muuttunut, että mitä tarvitaan nykyisiä, mitä ei tosiaan tarvita. Ja että nytkin paljon koulutetaan lähihoitajia, mutta voi olla, että niitä ei enää vaikka 5 vuoden päästä tarvitakaan niin paljon, kun kaikki tämmöisiä palveluita vähennetään. Niin pistetään ihmiset vaikka vanhempinakin ihmisenä niin asuu kotona. Yritetään päästä niistä tavallaan niin kuin eroon. Näin on. Et vähän heikkoa se on. Ja sitten on paljon niitä ihmisiä, jotka ei ikinä halua mihinkään töihin, jotka ei edes tosissaan halua sinne töihin. Syystä tai toisesta niillä on jotakin mielenterveysongelmia, taikka niillä on päihdeongelmia, tai ne on muuten vaan fyysisesti niin huonossa kunnossa, ne ei pysty tekemään mitään töitä, tai sitten ne ei vaan oikeasti halua sinne. Ne pelkää lähteä kotoa tai jotain muuta. Niin on tämä ryhmä, jotka on oikeasti niitä niin sanottuja työtä vieroksuvia yksilöitä. Väärä sana, mutta se näin sanotaan. Ja sitten on nämä, jotka haluaisi päästä sinne töihin, mutta kun ei ne pääse sen takia, kun ei sille omalle ole niitä paikkoja. Ja sitten ne pääsee just sen takia muulle, kun ei ole koulutusta. Semmosta. Mutta. Tämä on ollut aika sekavan tuntunen paasaus taas, mitä mä tässä nyt mietin jälkikäteen. Mutta koittakaa pysyä niin kuin kärryillä tässä hommassa. Tämä koski tämä koko video tätä työmarkkina- ja koulutusasiaa. Ja sellaista, mutta kyllähän se ihan tärkeä ala on, koska kyllähän periaatteessa sen kuitenkin pitäisi niin olla, että jokaisen ihmisen pitäisi pystyä itsensä elättämään, eikä olla millään tuilla, jos nyt ei ole mikään pakko olla, että on vaikka eläkeläinen tai jotain muuta, tai niin sairas, että ei pysty menemään töihin, niin se on tietysti toinen juttu, mutta jos on terve ja pitäisi pystyä olemaan siellä, niin kyllähän silloin lähtökohta olisi se, että siellä oikeasti oltaisiin siellä töissä. Yritettäisiin hankkia joku semmoinen ala. Niin kuin mäkin nyt yritän taas kerran tehdä sitä, että mä yritän keksiä itselläni semmoista alaa, mistä nyt ehkä saataisiin voida löytää niitä töitä. Ja kyllähän se työkkäritäti sanoi tosissaan, että
tämä on semmoinen ala, että ei pitäisi jäädä työttömäksi tämän jälkeen, kun tämän on suorittanut loppuun. Niin, ja mä nyt kysyin sitten tuossa, että kuinka paljon meitä hakijoita oikein oli siellä tälle alalle, niin se oli 140 ja meistä 26 pääsi sinne. Eli aika paljon oli sitten niin kuin menijöitä ja aika vähän paikkoja. Mutta jotta tämä taas joskus latautuisi tämä video tonne nettiiseen, niin mä nyt lopetan tähän kohtaan ja jatkan tätä paasausta myöhemmin, koska tästä tuli taas tuommoinen 26 minuuttia melkein pitkään. Tämmöisiä pitkiä videoita jaksaa katsoa vain harvat ja valitut, mutta niille harvoille ja valituille terveisiä. Eihän tämä puhuminen pitkään niin kauhean vaikeaa ole vai mitä? Kyllä se onnistuu. Ja jos osaisi vielä puhua selvästi, niin voisi olla vaikka toimittaja, mutta kun ei osaa puhua selkeästi ja kuuluvalla äänellä. Näin on. Ja sitä ei pysty kauheasti harjoittelemaan, kun on epäselvä puhuja. Mutta ei mitään. Mä jatkan tässä pyykinpesua ja siivousta ja kaiken näköistä muuta mukavaa. Ja huomenna on koulupäivä. Pitää mennä opiskelemaan taas tätä kasvun tukemista sinne sitten heti aamusta. Ja sitten meillä on lukitesti, että katsotaan, että ei ole mitään lukihäriötä. Mutta oikein hyvää päivänjatkoa ja olkaa kunnolla, jälkää terveesti ja niin edelleen. Me palataan jälleen myöhemmin. Heippa!